Ihan tämä tuu menneen kiinni, vaikka tässä kuinka pomppis päälle. No se on jumissa. Eikö se ole hajonnut? Voi. Ei. No niin, moro. Sitä on taas talven Thaimaan reissu edessä. Ja nyt alkaa sitten se vaihe, kun pitäisi saada tuo puoli vuotta elämää mahutettua yhteen tommoseen ruumalaukkuun ja pariin reppuun. Ei tuu menemään ekalla kerralla. Herätys! On kiva päivä tänään. Herää jo! Miten ihmeessä mä saan nää kaikki mahtumaan? No niin, nyt on alkulämmöt otettu ja sitten alkaa varsinainen treeni, eli pakkaaminen. Vaatteita pyrin ottaa aika vähän mukaan, että parit sortsit, muutama teepaita. On kuitenkin suurimman osa ajasta saarella, niin sillä voi lukea vähän rennommin vaatteissa. Ja siinä yksi syy, miksi mä rakastan tätä saareelämää, ettei tarvitse niin paljon miettiä aamusta, mitä pukkee päälle. Että sortsit, teepaita, släpärit, niin sillä yleensä pärjää. Pyrin siihen, että no ylä- ja alaosa tuosta vaatteesta sopisi melkein kaikki keskenään ja vältän myös, että otan mitään tämmöisiä valkoisia paitoja reissuun mukaan. Tekkeensä tuo hiki ja nuo aurinkovoiteet, että ne kaikki valkoiset kamppeet pysyy puhtaana ehkä tunnin. Yleensä käyn pesee täältä vaatteita pesulassa ehkä kerran viikossa, niin sen takia pakkaa vaan yleensä viikon edestä vaatteita. Mutta joskus pesullakin hukkaa noita kamppeita, niin yleensä tärkeimpiä vaatteita sitten pesen käsiin. Kenkien suhteen mä menen kanssa mahdollisimman kevyesti, että mä otan vaan mukaan paljasaikakengät sekä nuo släpäärit. No paljasaikakengät on hyvä tietysti siirtymämatkoilla ja toimii myös salilla, pikkuvaelluksilla, eikä tosiaan vie paljon tilaa ja todella kevyet. Ja taas nuo släpäärit on sitten saarilla melkein semmoinen vakiovaruste. Niitäkin vaan useasti katoaa, että ihmiset pöllii jostakin ravintoloista. Että pitää olla aina tarkkana, että lähtee omat släpäärit mukaan. Olen tosiaan testannut monia erilaisia pakkaussysteemejä, mutta tämä vaatteiden rullaaminen ja sitten niiden laittaminen noihin kompressiopakkauskuutioihin, niin se on ollut niin se mun juttu. Ensin tosiaan rullaillaan tälleen todella tiiviisti, ei mitään sinne päin, vaan mahdollisimman pieni ja tiivis paketti. Vähän tilanteesta riippuen, niin yleensä menee nuo paidat, sortsit, sukat, kalsarit omiin kuutioihin, niin sekin sitten helpottaa kohteessa semmoista järjestelyä. Tietää, että missä kuutiossa on mikäkin kamppeen. Sitten mun lähtee myös mukaan kaikkia vähän erikoisempia juttuja. Riippumatto lähtee aina. Se on todella tarpeellinen. Varmaan suurin osa reissusta tulee oltua melkein riippumatonsa. Sitten kaikkia tällaista pikkukaiutinta, mopoon, kännykkä, telinettä, tämmönen lavuarilätkä, niin voi pestä käsiin pyykkiä. Ja tietenkin konvehteja jouluksi. Ja tällaisen 100 watin laturi ostin tälle reissulle, että pärjäisi tällä yhdellä laturilla ja parilla johdolla, niin saisi ladattua tällaisten kaikki läppärit ja kännykät ja sun muut elektroniikat. Ja tällaiset vedenpitävät Uno-kortit tuli nyt kanssa ostettua. Saa sitten sukeltaessa, jos on tylsää, niin pelata kavereiden kanssa Unoa. En ole vielä oikein löytänyt sitä sopivaa niskatyynä, että pystyisi nukkumaan lentokoneessa. Mutta tämmönen Glasulta ostettu älyvaahtotyyny. Tämä on ihan ok, ei tälläkään nukkumaan pysty, mutta vähän rennompi matkustaa. Tämä ottalamppu on kyllä hyvä tuolla saarilla.
näkee pimeässä vaeltaa. Ja jouluksi myös kylkii tiivistettä. Pitää laittaa nämä lasipullot johonkin kevyempään muovipulloon. Tämä on näppärää kanssa. Tuo semmoista jouluista tunnelmaa sitten kohtaalla, kun vietetään joulua. Ennen oli aika paljon käteistä mukaan ja sitten vaihoi vaan ne pankokisat pateeksi. Mutta on sitten huomannut, että aika paljon hukkaan tätä käteistä ja se on sen turvallisuusriski, kun matkustaa monta kuukautta, niin piettää tämän tuhansia euroja mukana rahaa. Niin mä oon mennyt 2 pankkikortilla, että mulla on tuo Bank Norwegia niin, ja sitten tuo Vaissi. Tuolla Vaissilla varsinkin on hyvä kurssi ja siinä on aika pienet muutakin kulut. Sitä voin kyllä suositella. Vaissilla on tosiaan kätevä tuo appi, niin mä tänne siirrän rahaa ja sitten käyn nostamassa. Ja se on myös tämmönen virtuaalikortti, että kun tilaan aika paljon nettikaupoista Nikola Saadasta, niin mä pistän tämän virtuaalikortin sinne. Niin on käynyt nimittäin joskus silleen, että kortilta on viety sitten rahaa, kun on tilannut esimerkiksi jostakin. Niin ei käy nyt sitä ongelmaa, koska kaikki raha on täällä Vaississa. Se menee vaan se rahaa, mitä täällä on. Ja myös tällä Norwegianin kortilla sillä on aika hyvä kurssi ja pienet kulut. Jonkun verran tietenkin jotain käteistäkin mukaan. Ja on mulla edellisestä reissusta jäänytkin. Pärjää sitten muutaman päivän ainakin. Ja tää hetki, kun laukku on vielä auki ja lähtö on pari päivää, niin on hieman ahistavaa. Vaikka mä tiedän, että tuon reissu tekee aina hyvää, niin silti jotenkin mieli vähän niin kuin jarruttelee. Niin nämä ADHD-aivot, ne ei oikein tykkää sitä suurista muutoksista, niin kuin tommoset puolen vuoden reissut tulee olemaan. Niin tuntuu, että pää aina haluaisi olla täällä kotona niin turvapaikassa. Ja sitten on vielä tämä kaamos. Tuntuu, että heti kun tuo valo tätä vähenee, niin samaten tuo mielikin menee vähän matalammaksi. Mutta siksi mä juuri tiedänkin, että pitää taas lähteä, koska se valo ja aurinko ja lämpö sitten parantaa aina tätä synkkää mielialaa. Mut miten onko teillä muilla samanlaista ahdistusta ennen reissua vai onko se pelkkää semmoista iloista odottelua? Laittakaa kommentteihin. No nyt aloitetaan sitten pahinjuraakka, yrittää saada nämä kaikki kamaat mahutettua tonne reppuihin ja laukkuun. Mutta niin kuin yleensäkin käy tämmöiselle ADHD-ihmiselle, niin siitä tulee vähän niin jotenkin Tettriksen pelaamista vaikeimmalla tasolla. Eli tosiaan tässä laukussa on nyt jo varmaan 70% tätä sukellustavaaraa, niin tähän toiseen puolikkaaseen pitäisi saada sitten loput kamaat. Suopa nähdä. Ja kyllä se vähän hurjalta tuntuu, että puolen vuoden vaatteet on tämmöisessä 3 pakkauskuutiossa. Näin tosiaan jostakin vinkkivideota, että näitä valittaisiin näin niinkö pystyasentoon tähän laukkuun. Mutta se on sitten taas se ongelma, että tuo kansi menee kiinni, koska nämä sukelluskamaat vie niin paljon. Että varmaan että pitää vähän suunnitelmaa muuttaa ja tehdä samalla kuin viime vuonna. Eli latoa vaan tuohon päälle kaikki tavarat siistiin järjestykseen ja toivoa parasta. Ja just kun luulet, että kaikki pakaan on, niin sitten vielä löytyy lisää kuutiota. Eihän tämä tuu menneen kiinni, vaikka tässä kuinka pomppis päälle. Kyllähän tämä melkoista painia. No se on jumis. Eikö se ole hajonnut? Voi paska. Se lähti tuo vetoketju nyt tosta. Perkele. No nyt se on jumis. Ei tästä tullut yhtään. Ei nyt se lähti. No eikä menikö se? Ei näköjään kestä yhtään. Tapeilla. Onkas? Noin. Miksi tämä räpyydä nyt näin? Aista. Tuostako sais menemään? Ei saa. Ei ois paljostakin. Tuon verran vieläkö sais kiinni. Mutta mikä sillä kanittaa niin paljon? Enkä ei uskalla yhtään tätä vetoketjua värkää.
Se on siinä. Tää pitää kyllä varmasti sitoa. En tiedä kestää koko matkaa tuo vetoketju. Sitten on se pelottavin hetki, että paljonhan mahtaa laukku painaa. Nyt jännittää. Ei. Mahtava. Ei mitään ongelmaa. 27,5 pyöristetty. Uskomatonta. Kyllähän tätäkin leipää on juhulia. Tietenkin pitää vielä nuo käsimatkatavarat saa pakattua, mutta niin se on niin ongelma, että jos on vähän ylipainoa, niin ne menee vaikka taskuun. Tämä oli se vaati. Nyt tulee vähän taas semmonen ahaneus, että vielä mahtuu se 2 kiloa. Pitäisikö se ostaa jotakin vielä reissua? Ei. Yritetään malttaa. Seuraavalla videolla sitten matkustetaankin Taimaahan, että laitahan kanava seurantaa ja pistä tykkäystä, jos pidit videosta. Ei muuta kuin nähdään seuraavassa videossa. Se on moikka!